Mia. Mia. Tämä on tamperelainen paikalliskanava Wave 100 nimeltään. Okay. Haluaisitko sä antaa meille laulunäytteen? Laulunäytteen? Glöggiä vastaan, saat se glöggiä lämmintä. Okei. Rättipoiki kotiin vihdoinkin, ilta myöhällä mä rahustin. Ja oven aloin avaita sovittaa. Kiitos. Täältä glöggiä. Mikä sun nimi on? Satu. Haluaisitko sä antaa meille pienen laulun, että sä oot glöggiä? Joo, kyllä se käy. Okei. Okay. I used to think that I could not go on. And life is nothing but an awful song. But now I know the meaning of to love. I'm leaning on the everlasting arms. If I can see it, then I can be it. If I just believe it, there's nothing to it. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Kiitos tosi paljon. Mä oon Janne. Haluaisitko sä antaa meille pienen laulunäytteen? Tästä saisi lämmintä glöggiä vasta. No voin mä laulaa. Sä hymyilet ja kysyt kuinka voin. Kuinka kohdelleet on vuodet kulkijaa. No mitä tässä kaikki toimii, ei syytä valittaa. Kyllä teiltä näiltä poimii sielu kodikseen aina muiston muutaman. Vitsit, mieletöntä. Lämmintä glöggiä laulua vastaan. Moi, mikä sun nimi on? Mä oon Reila. Liisa. Me ollaan Wave 100 kanavalta. Haluatko antaa meille laulunäytteen? Apua. Mitäs mun pitikään laulaa itse asiassa? Kuuma aurinko polttaa siipiäni, jatkan vaikka se tekeekin kipeäni. Tahdon lentää ja ihalla rauhassa, viipyä vielä hetken tässä maailmassa. No, kiitos, huippua. Niitä painottua on, se on vähän tiukka. Moro! Mä oon Reeta, moi. Mikä sun nimi? Mä oon Roi. Wave 100 kanavalta, paikallinen tamperelaistarvisio. Haluaisitko antaa meille laulunäytteen glöggiä vastaan? Laulunäytteen? Joo. Voin mä antaa. Kiva. I can have a dark side if you want me to. I can have a dark side. I can develop my brooding potential if it's what you want in an act. Then I can do. I can have a dark side too. I can have a dark side too. Kiitos. Me ollaan Wave 100 kanavalla. Haluaisitko antaa meille laulunäytteen? En halua. Okei, okay. Haluatko joku teistä? Mä voin antaa, jos mä saan glöggiä. Mikäs sun nimi on? Saara. Saat glöggiä ja saat laulua. Mä ollaan Kouvolasta. Okei. Okay. I saw him dancing there by the record machine. I knew he must have been about 17. The beat was going strong, playing my favorite song. And I couldn't tell it would belong till it was with me, yeah, with me. No, see ya, sorry. Kiitos, loistavaa. Se on hei klöki. Joo, totta kai. Ai laulu. Nyt syöksyy sukkula Venuksi. Ja mikä sun nimi on? Tarmo. Kiitos. Moikka, mä oon Reeta. Mikä sun nimi on? Teresa. Me ollaan Wave 100 kanavalta. Haluaisitko sä antaa meille laulunäytteen glöggiä vastaan? Glöggiä vastaan. Okei. Okay. Seems like it was yesterday. You told me how proud you were, but I walked away. And if only I knew what I meant today. Kiitos. Siinä? Ihanaa. Moikka, mä oon Reeta. Mikä sun nimi on? Aleksandra. Me ollaan Wave 100 kanavalta ja
me pyydettiin sulta laulunäytettä klökiä vastaan. Apua! No. I am sailing, I am sailing home again, cross the sea, I am sailing, stormy waters to be. Okei, kiitos. Hyvä, se meni. Kiitos. Voi kiitos. Yöllä kun mä menin parvekkeelle nukkumaan, jotta lähempänä mua ois hän. Bediltäni taivas näkyy, ryhdyin ottamaan, jotta näen tähden lentävän. Kiitos, ihanaa. Siitä alkaa tulla toi. Moikka, mä oon Reeta. Mikäs sun nimi on? Ella. Haluaisitko antaa Veip-Satakanavalle laulunäytteen klökiä vastaan? No. Laula. Joo, voi mä. Okei, hyvä. I am outside and I've been waiting. Nyt teen kyllä ihan päin. Moikka, mä oon Reeta. Mikäs sun nimi on? No, Helja. Me ollaan Veip-Satakanavalta ja okay. Haluaisitko antaa meille laulunäytteen? No en kyllä, koska en ole tulossa laulaa tänne. Okay, että. Joo. Haluaisitko sä, mikä sun nimi on? Pinja. Haluaisitko sä antaa laulunäytteen? En mä halua. Okei. Okay. Moi, mä oon Reeta. Mikä sun nimi on? Anton. Haluaisitko sä antaa meille pienen laulunäytteen klökiä? Nyt todella. Siinä on pari, jotka laulaa. Tässä mä laulan. Naisiin ei voi pieni poikanen luottaa, se suuren ikävän pienen sydämeen tuottaa. Mut ikkuna tuijottaa, kai pienikin poika innoissa, sieltä katsoo prinsessa unelman. Kiitos. Mä oon Reeta, mikä sun nimi on? Mä oon Hilla. Tota, haluaisitko antaa meille pienen laulunäytteen? Ilmeisesti, jos mä saan klökiä. Klökiä löytyy. Okei, okay, nyt vaan niin. Nyt saa taulun. Niin. Tell them all I know now, shout it from the rooftops, write it from the skyline, all we had is gone now. En jaksa laulaa enempää. Kiitos, mä oon Reeta, mikä sun nimi on? Moro, mä oon Jarno. Haluaisitko antaa meille pienen laulunäytteen? Ei välttämättä. Klökiä. Klökiä vai? Niin. Laulajalla. Kaksi lasia klökiä. Yksi. Per laulaja. Jos laulaja. Jos kaksi ottais. Jos kaksi laulaa, niin saa kaksi. Kaksi laulaa, no. Voitte jotain dueta. Jos me edetään jonne duetta. En mä nyt enää, mä oon nyt näytteen. Ei, mulla ei ole ääni auki vielä, hei. Ai jaa. Moi, mä oon Reeta. Mikäs sun nimi on? Matti, mä niistin just nenä, kiitos. Haluaisitko sä antaa Veip-Satakanavalle laulunäytteen klökiä vastaan? Totta kai, eikö me sitä tullut tänne niin kuin tekemään? Mä laulan teille Juiseen. Riisu yltäni tähtivyö, viivy vielä huomiseen. Kun henki on vahva, niin vähäkin työ riittää maailman luomiseen. Ole kanssani tämäkin yö, viivy vielä huomiseen. Rakasta minua, minä rakastan sinua. Moikka, mä oon Reeta. Mikäs sun nimi on? Moi, Roosamari. Haluaisitko sä antaa Veip-Satakanavalle laulunäytteen klökiä vastaan? Kai mä voin. Okei, okay, kiitos. Jos mä laulan vaikka Natasha Bedingfieldin Unwritten. I am unwritten, carry my mind under the night. I'm just beginning, depends on my hand. Ending unplanned. Staring at the bad page before you. Open up the dirty window. Let a sun illuminate the eyes. You cannot far reaching. There is something in the distance. So close you can almost taste it. Release your amber hissance. Feel the rain on your skin. No one else can feel it for you. Only you can let it in. No one else. No one else can speak the words on your lips. Just a soft, sweet and unspoken. Live a life with eyes wide open. Today is where your book begins. The road is still unwritten. Everybody needs somebody. Everybody wants somebody to love. Honey to love. Sugar to kiss. Baby to miss now, yeah. Baby to tease.
sometimes a beach. I need you, you, you. I need you, you, you. In the morning, baby, you, you, you. When the sun's going down, you, you, you. Moi. Moi. Terve. Mikäs sun nimi on? Hermanni. Haluaisitko antaa meille laulunäytteen klökiä vastaan? Laulunäytteen? Niin, me ollaan Wave 100 kanavalta tamperelainen paikalla. Pitäisikö? Kai sitä mä voin jotain. Mitäköhän mä laulasin teille? Oota pieni hetki. Pitää ottaa musiikit pois päin. Mä annan siitä, mitä mä laulan tuolla, tuolla sisällä pitää laulaa. Mä sit siitä vedän vähän. Joo. Elikkä mä vedän uniklubia. Taikka sitten toisena vaihtoehtona on, että mä vedän ton happoradio. Kumpaakaan sitä nyt vedäs? Vedetään happoradio. Mä vedän puhu äänelle, joka kuulee. Kumpaa sinä pelkää, melua vai rauhaa? Kumpaa sinä kaihda, yksinäisyyttä vai laumaa? Miksi sä itket, kun naapurissa jonkun lapsi nauraa? Miksi sä itket, kun radiossa joku rakkaudesta laulaa? Siinä oli vähän ääniä. Moi, mä oon Reeta. Mikä terve, sun nimi on? Terve, Pepe. Haluaisitko sä antaa Wave 100-kanavalle laulun näitteen klökiä vastaan? Mielellään voisi, mutta täytyy ehkä säästellä vähän tuonne sisälle, täällä on sen verran vilpon. Kato lämmintä klökiä, niin se vois vähän... Mä otin jo eilen illalla klökiä. Okei. Mikä ois? Fuck you, gently. Okei, aloitetaan. But girls, listen closely. You don't always have to fuck her hard. In fact, sometimes that's not right to do. Sometimes you got to make some love and fucking give her some smooches too. Sometimes you got to squeeze. Sometimes you got to say please. Sometimes you got to say hey. I'm gonna fuck you softly. I'm gonna screw you gently. I'm gonna hump you sweetly. I'm gonna ball you discreetly. And then you say, hey, I bought you flowers. And then you say, wait a minute, Sally, I think I got something in my teeth. Could you get it off of me? That's fucking teamwork. Hyvä! Anteeksi,